Kiitoksia Juhani Eskola ystävällisistä sanoista. Oikeastaan siinä se tiivistetysti tuli, että voin keskittyä tässä seuraavaksi lähinnä puhumaan rakenteellisista tekijöistä, jotka haittaavat sitä saattohoidon kehittämistä ja jotakin asioita yleisellä rakenteellisella tasolla saattohoidosta. En puutu hoidon sisällöllisiin kysymyksiin lainkaan. Meillä on olemassa erittäin paljon erilaisia selvityksiä saattohoidon kehittämisestä, erilaisia ohjeita ja hoitoketjuja. Tuossa on lueteltu joitakin niistä Suomessa jo olemassa olevista hoitoketjuista, jotka ovat hyvinä malleina saattohoidon kehittämiselle missä päin Suomea tahansa. Meidän täytyy lähteä siitä, että mihin itse asiassa me kuolemme, koska niin kuin hyvin tiedätte, niin me kaikki kuolemme. Peruskuolinsyy on se, joka pani alulle kuolemaan johtaneiden sairaustilojen sarjan. Ja tämä on esimerkiksi, kun itse kirjoitan kuolintodistuksia, kirjoitan sinne aina pelkään peruskuolinsyyn. Harvoin meillä on tiedossa välitöntä kuolinsyytä, oli kyseessä sitten syöpää sairastava ihminen tai vanhus. Mutta kuolintodistusten perusteella tämä jakautuma on tämänkaltainen, niin kuin tuossa esitetään tällä hetkellä. Toinen merkittävä asia on se, että missä kuollaan. Aika iso osa ihmisistä kuolee terveydenhuollon toimintayksiköissä. Noin joka viides kuolee kotona, joka voi olla tehostetun palveluasumisen yksikkö, tai se voi olla oma koti Kruunuhaassa, tai se voi olla mitä tahansa. Ja noin 12% kuolee sitten tässä merkillisessä kategoriassa muualla, missä se sitten liekkään on. Me ollaan pohdittu usein saattohoidon tarvetta tässä maassa. Kun ajatellaan, että 50 000 ihmistä kuolee, ei kaikki kuolevat ihmiset tarvitse erityistä nimettyä saattohoitoa. Saattohoitoa tarvitsevia syöpäpotilaita on arvioitu tällaisen kansainvälisen laskentakaavan mukaan, että noin 200 per 100 000 asukasta ja muissa tautiryhmissä noin 40 potilasta tai ihmistä per 100 000 asukasta. Ja arvioitu, että tarvittaisiin noin 10 erikoistunutta saattohoitovuodepaikkaa Suomessa 100 000 asukasta kohti. Jos Suomessa on 5 miljoonaa asukasta noin, niin tämä tarkoittaa siis noin, mitä se tarkoittaa, 500 vuodepaikkaa ja kotisaattohoitoa vastaavalla tavalla. Tuossa Juhani Eskola sanoi jo siitä, että oleellinen asia on riittävän varhainen saattohoitopäätös tai palliatiivisen hoidon päätös. Toisaalta se ei voi olla liian varhainen. Me ei voida lähteä siitä, että esimerkiksi niissä yksiköissä, joita te edustatte, kaikille sisään tuleville ihmisille tehdään saattohoitopäätös tai joku muu kategorinen päätös siinä vaiheessa, kun hän astuu ovesta sisään. Mutta parempi ajoissa kuin myöhään kuitenkin. Meidän ei pidä käyttää näitä kauan käytössä olleita tapoja, tehdä ei-elvytetä päätös tai joku muu yksittäinen päätös siitä, mitä ei tehdä. Tämä on enemmänkin prosessi, tämä saattohoitoon linjaaminen. Ja se ei pääty siihen hetkeen, että kun me tehdään suunnitelma siitä, että tämä ihminen nyt on saattohoidossa, niin hän voi poistua saattohoidosta muullakin tavalla kuin kuolemalla, jos todetaan, että hän ei olekaan kuolemassa. Tämä täytyy tämä päätös tehdä yhdessä potilaan ja omaisten kanssa ja kirjata huolellisesti. Ehkä suurin ongelma tällä hetkellä on se, että me tehdään päätöksiä hoidon linjauksista, mutta niistä ei löydy mitään merkintää missään, että tämmöinen päätös on tehty tai ainakaan mitä se pitää sisällä. Jos me ei tehdä saattohoitoa koskevia päätöksiä, sitten meillä on tietysti olemassa muita elämää lyhentäviä päätöksiä elämän lopulla. Me voidaan lopettaa tai jättää antamatta joku hoito, jonka seurauksena potilas kuolee, antamatta hänelle sen kummemmin saattohoitoa. Puhutaan niin sanotusta intensiivisestä oirehoidosta, jonka seurauksena kuolema nopeutuu. Eutanasia on yksi vaihtoehto siinä tilanteessa, jos ihminen kärsii sietämättömästi ja meillä ei ole siihen mitään keinoja. Lääkäriavusteinen itsemurha tai potilaan elämän lyhentäminen lääkkeellä ilman potilaan varsinaista pyyntöä. Jos me ajatellaan tällaista kuolemanlaatuindeksiä, niin Suomi sijoittuu tuonne Italian ja Etelä-Afrikan väliin ja on selvästi tämä indeksi,
millä tavalla se sitten onkaan mitattu, en siihen tarkemmin mene, osoittaa, että kansainvälisesti Suomen kuolemanlaatu, saattohoidon laatu ei ole kovin korkealla tasolla. Economist-lehdessä 2010 oli artikkeli, jossa todettiin yllättäen, että monet rikkaat maat tulevat perässä tässä hyvän kuoleman indeksissä, muun muassa Tanska, Italia, Suomi ja Etelä-Korea. Tämän lehden mukaan näissä maissa elämän lopun laatu on usein huonoa ja ennen kaikkea koordinaatio puuttuu. Meillä ei ole järjestelmää, miten näitä ihmisiä hoidettaisiin, ja se on ehkä yksi oleellinen asia, mistä tänään pitäisi keskustella. Suomi sijoittuu huonosti tässä hoidon saatavuudessa, vapaaehtoistyöntekijöiden määrässä ja saattohoitokotien ja palliatiivisten palveluiden määrässä. Ja tämä sairaalakeskeisyys on se asia, mistä nyt jonkun verran tässä esityksessäni ajattelin puhua. Meillä on erittäin korkea lääketieteellinen, onkologinen osaaminen, syöpätautien osaaminen, sisätautiosaaminen, kardiologinen osaaminen. Mutta silloin kun tullaan tähän elämän loppuvaiheen hoitamiseen, niin meillä ikään kuin loppuu eväät näiden ihmisten hoitamiseen. Saattohoitoahan pitää tarjota diagnoosista riippumatta. Se ei liity mihinkään tiettyyn yksittäiseen diagnoosiin. Syöpä on globaalistikin ollut se sairausryhmä, jota sairastavat ovat saaneet saattohoitoa, mutta nämä kaikki muut ryhmät niin ovat se, missä nyt tätä kehitystä pitäisi tapahtua. Ja mikä on yksi sellainen alue, mitä nimenomaan tämä vetämäni yhteisvastuun hyvä kuolemahanke niin pyrkii kehittämään ja korostamaan. On lukuisia tutkimuksia siitä, että kun järjestetään saattohoito hyvin, niin paitsi että se on potilaalle ja omaisille todella hyvä, niin kuin tänään tullaan varmaan kuulemaan moneen kertaan, hoidon laatu paranee, hoidon kustannukset vähenee. Lääkekulut, erilaiset tutkimuskulut ja tietysti Yhdysvalloissa tehohoidon käyttö yhdysvaltalaisissa tutkimuksissa vähenevät. Vähentää ensiapukäyntiä, lyhentää hoitoaikoja akuuttisairaalassa ja vähentää turhia elvytyksiä. Tämä on itse asiassa, saattohoidon kehittäminen on tämmöinen puhdas win-win situation. Kaikki voittaa. Meillä ei ole mitään syytä olla kehittämättä saattohoitoa. Potilaat hyötyy, omaiset hyötyy, yhteiskunta hyötyy. Ne yksiköt, joissa ihmisiä hoidetaan, niin voi tämän hoidon jatkuvuuden kannalta hyötyä siitä. Ja esteitä ei pitäisi olla, mutta niitä silti on. No, tavoitteet Suomessa saattohoidon osalta on se, että niin kuin tiedetään, ja oli puhetta, me vanhenemme, itse kukainen meistä, itsessään se tietysti huomaa. Kroonisten sairauksien lisääntymisen myötä myöskin kustannukset hoidossa lisääntyvät. Ja tämä saattohoidon muoto alkaa olla meille jo aika tuttu. Tässäkin salissa varmaan suurin osa pystyy jo siteeraamaan saattohoidosta jotain teoreettisia lausumia, mutta se, että se saadaan käytännössä toimivaksi, niin on paljon ongelmallisempaa. Mä olen kiertänyt nytten viime tammikuusta lähtien Suomea erilaisissa hoitoyksiköissä. Täälläkin ehkä on paikalla henkilöitä niistä yksiköistä, missä on käyty. Ja niissä selvästi se kohtaamisen ongelmat, käytännön hoitolinjausten ongelmat, hoitoketjujen ongelmat niiden toteuttamisessa niin ovat esillä. Mutta tämä, niin kuin sanoin, saattohoito tarjoaa käytännön keinoja tilanteen parantamiseksi ja elämänlaadun parantamiseksi. Me ajatellaan, tämä on ehkä ainoa tämmöinen sisältöön liittyvä dia, jonka esitän, niin mikä kuuluu saattohoitoon, mikä ei yleensä kuulu saattohoitoon. Näitä linjauksia meidän pitäisi kyetä tekemään kaikissa niissä teidänkin edustamissa yksiköissä. Selvästi kaikki tämä tuki- ja oirehoito kuuluu saattohoitoon, mutta sitten raskaat interventiot ja erilaiset lääketieteelliset vaikeammat tukimuodot eivät siihen välttämättä enää kuulu. STM-raportissa saattohoidon kehittämisestä 2012 esitettiin tällaisia kehittämiskysymyksiä, että kun siinä pyydettiin lähettämään saattohoitosuunnitelmia eri terveyskeskuksista, sairaanhoitopiireistä, niin miksi siellä itse asiassa niin eettisten kysymysten käsittely tämän raportin mukaan kapeutui, niitä käsiteltiin vähemmän. Pyrittiin kehittämään moniammatillisuutta. Keskeinen kysymys oli, miten estää saattohoidon liiallinen medikalisaatio kaikkien kuolevien ja erityisten vaativaa saattohoitoa vaativien potilaiden kohdalla. Miten tällainen vaativan tason saattohoito järjestetään alueellisesti? Kuinka resurssit riittävät ja miten me voitaisiin kaikki osallistua
tähän saattohoidon kehittämiseen? Nämä olivat siis STM:n kysymyksiä. No, sairaalaorientaatiosta nämä luvut, mitä esitän, ei välttämättä ole suomalaisia lukuja, mutta suuria eroja kansainvälisesti Suomen ja muiden maiden välillä ei ole. Sairaaloissa kuolee noin 30% tämän mukaan. Ideaali olisi, että alle 10% niin näistä ihmisistä joutuisi sairaalaan. Ja kaksi kolmesta potilaasta on viimeisen kuukauden aikana sairaalassa ja viettää sillä keskimäärin 5 viimeistä päiväänsä. Ja tämä teho-osastoluku jälleen on Yhdysvaltain lukuja. Kun me lähetetään vaikkapa palvelukodista tai terveyskeskuksesta tai mistä tahansa yksiköstä saattohoitopotilas päivystykseen, ja tämä on kanadalainen tutkimus, mutta pätee myös Suomessa, niin päivystykseen menneistä potilaista 72% jäi sinne sairaalaan, ja näistä 77% lopulta kuoli sinne sairaalaan. Ja toisen tutkimuksen mukaan kaikkein vaarallisinta, mitä te voitte tehdä teidän potilaille näissä yksiköissä, on lähettää heidät sairaalaan, koska se kuoleman todennäköisyys kasvaa huomattavasti sen siirtämisen vuoksi. Siirtäminen on rasitus, vieraaseen ympäristöön joutuminen on rasitus. Sairaalassa todennäköisemmin kuin teidän yksikössä tehdään invasiivisia toimenpiteitä, joten te asetatte ihmiset kuoleman vaaraan lähettämällä heidät sairaalaan. Missä ihmiset itse asiassa haluaisivat kuolla ja missä he tosiasiassa kuolevat? Tämäkään ei ole suomalainen tutkimus, mutta tässä voidaan vetää yhtäläisyyksiä Suomeen. Ensimmäisessä pylvässä tämä alin tumma pylväs, tumma osa pylvästä edustaa, missä haluaisi kuolla. Ja keskimmäinen, missä syöpäpotilaat kuolevat. Ja toisessa laidassa oleva, missä kaikkiin tautiryhmiin kuuluvat ihmiset kuolevat. Ja tässä on selvä epäsuhta. Ihmiset haluaisivat pääosin yli 50% olla viimeiset vaiheensa kotona. On se sitten se oma koti tai palvelukoti. Mutta tosiasiassa niin alle 20% niin siihen on mahdollisuus. Ja sairaalaan kuolleita on huomattavan suuri osa. No, tutkittiin sitten sitä elämänlaatua, että eikö se ole hyvä, että ihmiset menee sairaalaan sen loppuvaiheessa. Saa siellä hyvää hoitoa, elämänlaatu paranee, oireet helpottuu ja niin edelleen. Tuossa todettiin, että nämä käyrät menee kahteen eri suuntaan. Millähän tällä osoitetaan? Tässä, että mitä enemmän toimenpiteitä sairaalassa tehdään, puhutaan aggressiivisista interventioista, se voi olla ihan normaalia tutkimustoimenpiteitä. Elämänlaatu laskee sitä enemmän, mitä enemmän toimenpiteitä tehdään. Mitä varhaisemmin aloitetaan saattohoito, niin sitä enemmän elämänlaatu nousee koko ajan. Ja tämä tutkimus myös osoittaa ihan samalla tavalla kuin nämä kaikki muutkin, että se sairaalaan joutuminen heikentää. Siis ihmisiä pitää lähettää sairaalaan silloin, kun he tarvitsevat sairaalahoitoa. Me puhutaan nyt loppuvaiheen saattohoitopotilaista, iäkkäistä ihmisistä, jotka on monisairaat, jotka eivät enää hyödy sairaalahoidosta, vaan päinvastoin elämänlaatu laskee. No, miksi tämä on niin vaikeaa sitten nimenomaan muistisairaiden potilaiden kohdalla? Niin tällainen vertaileva tutkimus loppuvaiheen syöpäpotilaista, loppuvaiheen muistisairaasta, tässä käytetään dementianimitystä virheellisesti, niin todettiin, että 92% syöpäpotilaista oli puolen vuoden kuluttua kuolleita, mutta 71% näistä muistisairaista potilaista oli myös kuolleita, mutta ainoastaan 1% muistisairaista potilaista oli tehty ennuste, että he tulisivat kuolemaan 6 kuukauden kuluessa. Tämä kuvastaa sitä ennustamisen vaikeutta, mutta se kuvastaa myös sitä, että tähän täytyisi varmaan, tai kertoo siitä, että tähän täytyisi ehkä panostaa hieman enemmän, että me pystyttäisiin arvioimaan ja aloittamaan se saattohoito, aloittamaan palliatiivinen hoito, että me tiedettäisiin ja nähtäisiin ihmisten olevan kuolemassa. Ja että me ymmärrettäisiin se, että loppuvaiheen sydämen vajaatoiminta, loppuvaiheen muistisairaus, loppuvaiheen keuhkoahtaumatauti, ne on tappavia tauteja. Kysymys siitä, että olisinko kovin hämmästynyt, jos tämä mun potilaani kuolisi seuraavan 12 kuukauden kuluessa, on ihan relevantti. Jos te vastaatte omien potilaiden tai asukkaiden kohdalla, että no eipä tuo minua kauheasti hämmästyttäisi, niin silloin olisi syytä ryhtyä puhumaan kuolemasta ja aloittaa tämä hoidon linjaaminen, ainakin jos ei nyt vielä saattohoitoa tässä vaiheessa. Se on vähän niin kuin tuossa
Valviralle antamassani lausunnossa potilas, jolla oli sydämen vajaatoiminta, syöpä, keuhkosyöpä, rytmihäiriöitä, happivajausta, ja hän lähti taksilla 400 kilometrin päähän kotiinsa siinä niin ilman lisähappea, niin se, että mun kysymykseni, että en ollut kauhean yllättynyt siitä, että hän kuoli siinä puolivälissä matkaa sinne taksiin. Kustannukset muodostaa tämmöisen U-käyrän, eli tuossa alkuvaiheessa, kun tehdään paljon toimenpiteitä, annetaan paljon hoitoja, niin se on kallista. Sitten siinä tavallaan ikään kuin tämmöinen ylläpitovaihe tai tämmöinen tasannevaihe ei ole niin kallista enää. Sitten loppuvaiheeseen taas tulee suuria kustannuksia. Nimenomaan nyt tässä on syöpäpotilaasta, niin sytostaattihoidosta, sädehoidoista, sairaalahoidoista, ensiapukäynneistä. Eero Vuorinen on katsonut, mistä ne kustannukset itse asiassa tulee, ja havainnut tämän saman, että saattohoidon ja perinteisen hoidon kustannukset, eli tämmöinen palliatiivinen hoito ja perinteinen hoito, niin nämä tilat ja palkkakustannukset on kutakuinkin samat, siinä ei ole isoja eroja. Mutta nämä kustannuserot tulee nimenomaan lääkkeistä, tutkimuksista, operatiivisista hoidosta, onkologisista hoidoista ja niin edelleen. Että tämä on merkittävä terveystaloudellinen asia myös saattohoidon järjestäminen. Vielä yksi tällainen. Katsottiin sitä, että minkä verran pystyttiin välttämään erilaisia kustannuksia ja sairaalakustannuksia. Että mitä varhaisemmin, eli tuossa on noin 53-105 päivää ennen kuolemaa aloitettiin saattohoito, niin pystyttiin näin paljon enemmän välttämään sairaalakustannuksia. Mitä myöhäisemmäksi tämä meni, tämä saattohoidon aloittaminen, niin sitä enemmän tai sitä vähemmän tuli näitä vältettyjä kustannuksia. Meillä oli eilen palaveri Vanhustyön keskusliiton kanssa, missä mietittiin, että no, kuka välittää näistä vältetyistä kustannuksista, että mitä se kirurgia kiinnostaa, jos onkologian klinikan kustannukset vähenee, tai ihan miten tahansa voidaan verrata. Mutta kokonaiskustannuksena voidaan arvioida, jos me ajatellaan yhteiskunnallisesti, niin tämä on merkittävä asia. Ja meillä on lukemattomia tutkimuksia, nyt en tän enempää ehkä rahasta puhu, mutta mikä tahansa tutkimus, jossa on vertailtu saattohoitoa ja niin sanottua muuta perinteistä hoitoa, osoittaa, että tämä tulee halvemmaksi. Mutta on vaarallista tietysti puhua siitä, että saattohoito tulee halvemmaksi. Eihän tämä tarkoitus ole ensisijaisesti säästää rahaa, vaan tarkoitus on tarjota hyvää hoitoa ihmisille tässä elämän loppuvaiheessa. Mä olen useasti jo sanonut sitä, että nykyään näyttää, että terveydenhuollon ja sairaalalaitoksen keskeinen funktio on säästää rahaa. Ja siinä ohessa sitten hoidetaan potilaat. Oli mulla vielä yksi rahaan liittyvä slaidi itse asiassa. Tässä on tutkittu keuhkosyöpäpotilaiden teksasilainen tutkimus, jossa nähdään ihan sama. Siis tämä punainen käyrä osoittaa sitä, että aloitetaan varhainen palliatiivinen hoito, ja tämä on, että annetaan normaali hoito, niin kuin näissä tilanteissa on. Mutta kun aloitetaan varhainen palliatiivinen hoito ja saattohoito, niin silloin potilaat ymmärtää paremmin sen, että mistä tässä on kysymys. Ne ymmärtää oman ennusteensa, pystyy varautumaan tilanteisiin. Näitä sytostaatteja, jotka usein, niin kuin tuossa Juhani Eskola siterasi, saattohoitolääkäri Juha Hännistä äsken, että aiheuttaa myöskin paljon haittaa elämän loppuvaiheella. Vähemmän aggressiivisia hoitoja, noin 2000 dollaria säästöä per henkilö, ja nämä ihmiset elää pitempään, jolle aloitettiin varhainen palliatiivinen hoito. Aina ajatellaan se, että semmoinen yleinen käsitys ehkä vallitsee, että kun saattohoito aloitetaan, niin se on jotenkin tämmöistä kuolemantuomiota ja elämää lyhentävää. Ihan sama kuin morfiinin aloittaminen kipuihin, niin se pidentää elämää. Se antaa ihmisille paremman elämän, mutta myös pidemmän elämän. Tässä taas sairaalaautoista. Mitä lähemmäksi sitä loppua tullaan, niin sitä suurempi osa ihmisistä on sairaalassa. Ne syyt, miksi esimerkiksi teidän yksiköistä niin lähetetään sairaalaan, niin on tällaisia, jotka on luokiteltu vältettäviä lähettämisindikaatioita. Useimmiten tällaisia sydämen vajaatoiminnan pahenemisoireita, jotka pystytään ihan hyvin hoitamaan siinä yksikössä, missä hän on. Keuhkokuumeita tai hengitystieinfektioita, jotka pystytään ihan hyvin hoitamaan niissä yksiköissä, missä te työskentelette. Sekavuutta, joka säätämällä lääkitystä useimmiten hoituu ihan helposti siellä, missä ihminen on. Virtsatieinfektio, iho-ongelmia, kuivumisongelmia ja niin edelleen.
Eli aika iso osa näistä tilanteista on lääketieteellisestikin hoidettavissa paljon kevyemmin ja yksinkertaisemmin. Tämä saattohoitojärjestelmähän STM:n mukaan tulisi olla Suomessa tämän kaltainen. Että meillä on tämmöinen vaativan erityistaso, jossa järjestetään opetus ja tutkimus. Keskussairaalat on sitten tällainen konsultoiva yksikkö ja vähän vaativampaa hoitoa. Mutta tämä perusasia on, että terveyskeskukset, hoiva-asumispalvelut, kotihoito pystyy hoitamaan käytännössä suurimman osan näistä loppuvaiheen, varsinkin iäkkäistä muistisairaista potilaista. Tuossa näkyy, että minne nämä saattohoitokodit on keskittyneet. Ja niin kuin Juhani Eskola sanoi, niin ei ole mitään syytä lähteä lisäämään tällaista saattohoitokotiverkostoa, vaan että tämä täytyy pystyä järjestämään ihan yhtä lailla Rovaniemellä kuin Joensuussakin. Niin, no Joensuu on tietysti hyvä esimerkki siitä, että Joensuussa asiat on nyt tosi hyvin järjestetty. Siellä on perustettu palliatiivinen yksikkö, samaten kuin Jyväskylään, Keski-Suomen sairaanhoitopiiriin on perustettu palliatiivinen yksikkö äskettäin. Ja saatu sitä asiaa hoidetuksi. Tämä on se kolmiportainen malli, minkä mukaan pitäisi potilaat hoitaa, että kaikki vastaa perustasosta. Alueellinen saattohoidon yksikkö on tällainen konsultoiva yksikkö, ja sitten on vielä tämä yliopistotaso, johon sitten voidaan vaativimmat potilaat lähettää. Ja se koulutus, mitä edellytetään sillä perustasossa, on perustason koulutus. Että siellä on kaikki tässä talossakin tai täällä salissa olevat, joilla on terveydenhuoltoalan koulutus, pystyisivät hoitamaan sen tason saattohoito-ongelmat. No, tämä yhteisvastuuhanke, joka nyt on tätä saattohoitoa kehittämässä, niin se tavoite on se, että jokaisella suomalaisella olisi mahdollisuus saada saattohoitoa asuinpaikasta riippumatta. Tarkoitus on myös lisätä tietoisuutta saattohoidosta ja nostaa tätä kuoleman kysymyksiä esille. Ensi viikon aikana Yleisradio esittää tämän yhteisvastuuhankkeen esittämiä TV-spotteja, jotka tulee yleensä jossain ohjelmien välissä, jossa Kalle Holmberg, Hannu-Pekka Björkman ja Satu Silvo kertovat sitä, mitä kuolema ja saattohoito merkitsi heidän elämässä. Tämän tarkoitus on nimenomaan vaikuttaa tällä organisaation rakennetasolla, ei niinkään pelkästään kouluttaa yksittäisiä ihmisiä. Ja se lähtee siitä, että me vahvistetaan, tehdään yhteistyötä niiden yksiköiden, eli teidän kanssa, jotka edustatte näitä yksiköitä, jotka toteuttaa tätä hoitoa, ja haetaan niitä keinoja, millä sitä voidaan vielä ehkä hieman parantaa. Ja viimeisenä asiana nämä hankkeet, mitkä liittyy tähän saattohoito- tai hyvä kuolema yhteisvastuuhankkeeseen, on viikko sitten osa teistäkin oli täällä, oltiin tässä Finlandia-talon samassa salissa puhumassa saattohoidosta. Seuraava tilaisuus on Rovaniemellä 21.10., Kajaanissa 30.10., Oulussa ja Kuopiossa tämän vuoden puolella, mistä kaikista löytyy ohjelma hyväkuolema.fi-sivuilta. Ja siellä puhutaan nimenomaan lasten traumatisoitumisen estämisestä. Saattohoito on muutakin kuin sen potilaan hoitamista. Meillä on nuoria ihmisiä, jotka kuolevat ja joiden lapset kantaa sitä 70-80 vuotta sitä taakkaa, miten se saattohoito meni, mitä me voidaan sitä helpottaa, miten työelämä ja omaishoitajuus voidaan yhdistää, paljonko tämä saattohoito maksaa ja mitä ihmiset ajattelevat saattohoidosta. Meillä on näiden järjestöjen kanssa alkanut nyt tämä yhteistyö nimenomaan, että puhutaan muidenkin kuin syöpäpotilaiden saattohoidon kehittämisestä. Niin kuin sanoin eilen, oli Vanhustyön keskusliiton kanssa tilaisuus, missä suunniteltiin koulutus ja Vanhustyön keskusliiton kannanottoa iäkkäiden ihmisten saattohoidon parantamiseen. Mietittiin vapaaehtoiskoulutuksen järjestämistä ja niin edelleen. Meillä on hoivakotien ja kotihoidon lääkäreille järjestetään saattohoidon koulutusta kaikilla erva-alueilla. Aloitetaan Tampereella tänä vuonna. Oulussakin on ollut tarkoitus aloittaa, mutta se sattui syysloman kanssa päällekkäin, niin se voi olla vähän, sitä voidaan joutua siirtämään. Teille kaikille avoin verkkokurssi tulee ensi keväänä Duodecimiin verkkosivuille saattohoidosta. Siihen tulee omaisen kohtaamisen kysymyksiä 3 eri potilasryhmän kautta. Meillä on Virpi Sipola täällä, joka on järjestämässä tätä hiippakunnallista koulutusta. Meillä on 20 koulutustilaisuutta seurakunnille ja niiden kanssa yhteistyössä oleville yhteisöille. Me järjestetään tämmöinen kouluttajakoulutus 2016
2017, johon nyt on jo ilmoittautunut 30 ihmistä, tämmöinen mestariluokka kouluttamisessa. Ja lopuksi tämä saattohoitokuntoon hanke, joka on tämä Gordon Ramsayn Hell's Kitchen -tyyppinen ajatus, jossa ollaan menty näihin yksiköihin yhdessä heidän kanssaan työnohjauksen, koulutuksen ja konsultaation keinoin pohtimaan, että millä tavalla tästä hyvästä hoidosta siellä voitaisiin tehdä vielä parempaa. Ja meillä oli siinä 107 mukaan halunneista yksiköstä, meillä on 9 yksikköä eri puolilla Suomea, Kittilästä Hankoon. Kiitoksia. Kiitos, Juha.